Moi, mä oon Santeri Vartiainen ja tänään mä ajattelin näyttää minkälainen normiskuuttajan päivä ja mitä siihen oikein kuuluu. Eli mä aloitin päivä hampaiden pesulla, vaatteiden valinnalla tuli tämmönen ihan perus vaatetus ja sitten söi aamupalaa ja lähin kouluun ja moi, eli meillä just oli äikän tunti ja seuraavana liikkatunti ja mä otan tähän välkellä väliin muutamat flättiklipit. Joo! Justiin se loppui liikkatunti ja nyt on taas vähän aikaa, niin mä koitan ottaa vähän muita klippejä. Äsken ei ollut oikein aikaa ennen liikkatuntia, niin kohta ruokalaan meno ja syönti, niin vähän klippejä tähän väliin. Tässä on nyt mun kouluruoka. Seuraavana maantieto, terveystieto ja sit mä kuvaan, kun mä lähden parkille. Joo, ei tässä ihmeellisempää tänään. Eli justiinsa päästi koulusta ja nyt vaan matka parkille. Kaupassa käyty ja ostettu vähän herkkoa ja nyt lähdetään parkille. Odotellaan vaan vielä bussia. Joo, nyt ollaan saavuttu Fliparin parkille ja valitaan ottaa tästä hyvät chessarit. Siinä oli vähän lämppätemppuja ja sitten vähän puulisessareille. Me lähdetään Elekun kanssa kauppaan nyt, kun on jaksettu ajaa ja lidukkaa kohti. Kuvataan sitten ostoksia ja otetaan sitten mennä ajamaan puulia ja bang. Me tultiin nyt Elekun kanssa kaupasta. Meissä osti tämmösen Freeway kolaa ja sitten Elko otti pari Bernin munkkia. Saatiin kaupan päälle vähän linnun ruokaa ja löydettiin tältä Lidukan takaa tämmönen rampoliini. Eli jos näyttää, miten siitä nyt suoritetaan. Noi! Nättiä! Parkkeessa 200 metrin päässä. Noni, toinen klippi. Noni, rampoliini jatkuu. Sormi mennä ja eteen. Tää on semmonen stunti, että tähän ei tarvi mitään ramppaa. Joo. Tää tarvitaan poikin. Oi, mikä temppu. Toi oli aikainen kulkuri. Jöö. Yeah. Ensitunnelmat. Pip Hilkiki laten jälkeen. Rakastan kesämiestä. Näkyy tässä seuraavana. Ja YouTube-video alkoi tällä tavalla. Lähdetään kauppaan. Kaatumme.
esittelyvideo. Siinä on kesänaisakka, leesisakka, juntusakka ja elvisakka ja rampikselle. Syötti montakin. Näyttää herkulle. Aistuu herkulle. Tuntuu serkulle. Tähän väliin näette luontodokumentti, kun poika menee metsärupalle. Kesämies metsärupalla. Ei siitä sen enempää. Tääkin montakin. Ja päivä alkaa olla paketissa. Me ei vielä sessata vähän tätä loikkaspottia ja tässä juntuja elkunkaan. Ja sanokaa mitä olitte mieltä tästä videosta ja haluatteko te samanlaisia videoita vai jonkun muunlaisia videoita. Vieläkin IG-direis tai kommenteissa. Sitten juntulla on oma loppuspesiaali. Jos tulee 2 klikkiä, niin arvon nää Air Force jollekin. Just näin.